Päivää. Päivää. Kuka sieltä tulee? Mä oon Jani Toivola, näyttelijä, juontaja. Just, just. Esiintyjä. Joo. Ja ruutuun pitäisi päästä. No, ihan mielellään. No, mitä sä ajattelit esittää? No, mä ajattelin tulkita teille pätkän Eino Leinoa, jossa... Okei, Jani, minkä ikäinen sä olet? 32. Sä olet hakemassa Suomen Yleisradioon, etkä mihinkään saattokotiin. Onko sulla mitään vähänkään nuorekkaampaa materiaalia tarjota meille? Kato, kun me ei ole enää mikään mummojen kulttuurikanava niin kuin ennen. Et me haluttaisiin profiloitua semmoiseen niin kuin 25-vuotiaat kokeneet työssäkävijät ja sitten niin kuin kansainväliset siinkut. Et onko sulla sitä mitään niin kuin siihen genreen sopivaa? Mä oon ennen ollut myös tanssia. Et mä en tiedä, jos mä vetäisin jotain muuveja, olisiko... Joo. Eikö toi ole vähän gay? Mut Jani, jotenkin toi sun ihonväri, se jotenkin koskettaa mua. Joo, siis mehän haetaan nykyään tänne Ylelle myös ulkomaalaisia työntekijöitä. Mä oon kyllä ihan suomalainen. Mä arvasin sen. Sä et olekaan tarpeeksi tumma. Pystytkö tekemään mitään tuolla sun ihonvärillesi? Enpä usko. Noniin. Jokainen urheilutoimittaja vähentää yhtä ruskeita. Simo, sinä. Simo. Noniin. Oot sä naimisissa? Seurustelet? Mä seurustelen joo miehen kanssa. Hei, toi on hyvä. Siis pidä toi. Siis musta ja homo. Siis jos tolla ei pääse otsikoihin, niin ei sitten millään. Ja jos sulla olisi joku syöpä tai jotain, sulla on jotain freesiä, tiedätkö? Aivan, aivan. Oikeesti. Mm. Okei, Jani, lopetetaan tää järjettömyys. Sä et ole homo. Mitä? Et ole homo. Kyllä mä oon homo. No okei, sä et ole televisioon tarpeeksi homo. Joka toisessa Yleisradion ohjelmassa on vähintään kaksi sun kaltaista kaveria, josta ei pysty kerta kaikkiaan sanomaan, onko ne homoja vai ei. Ai. Ja suurin osa katsomiskokemuksesta menee sen ajattelemiseen. Jokaisessa säätiedotuksessa on 5 kertaa homompi mies kuin sinä. Pystyisitkö olemaan homompi, jos tarve vaatii? Homompi. Absurdi tilanne, mutta jos se tiedät... Mutta silloin lopetan. Jossain RHSTn ohjelmassa sä olet ihan umpi hetero. No niin, mukana vai ei? Mukana, ehdottomasti. Ihana. Kiitos. Tuo homo on aina ihan hyvä yritys, mutta ehdottomasti ei. Eli mun ääni ratkaisee. Mm. Mä uskon, että me saadaan susta vielä jotain irti. Joo, ja keittiö- ja siivouspuolella tarvitaan aina työntekijöitä. Tervetuloa Pasilaan. Ihanaa. Kiitos vaan. Ei muuta kuin Ylelle hommia. Onnea. Onnea, onnea.